Luku 2. Pidämme lupauksemme sinulle. Muistutamme sinua siitä, kuka olet. Tiedätkö mitä haluat? Tiedätkö, että olet oman kokemuksesi luoja? Nautitko halusi evoluutiosta? Tunnetko uuden halun tuoreuden sykkivän sinussa? Jos kuulut niiden harvojen ihmisten joukkoon, jotka vastasivat, kyllä, nautin haluni evoluutiosta. Tunnen oloni ihmeelliseksi ollessani tässä paikassa, jossa niin monet asiat, joita haluan, eivät ole vielä tulleet luokseni, silloin ymmärrät kuka olet ja mitä tämä kokemus merkitsee. Mutta jos sinä, kuten useimmat ihmiset, tunnet olosi onnettomaksi täyttymättömien halujesi vuoksi, jos haluat lisää rahaa, mutta löydät itsesi jatkuvasta puutteen tilasta, jos et ole tyytyväinen työhösi, mutta tunnet olevasi jumissa etkä näe mitään tapaa parantaa sitä, jos ihmissuhteesi eivät ole tyydyttäviä tai jos unelmiesi suhde pysyy tavoittamattomissa, jos kehosi ei tunnu tai näytä siltä kuin haluaisit, silloin on joitakin tärkeitä ja helposti ymmärrettäviä asioita, joita haluaisimme välittää sinulle tässä. Haluamme antaa sinulle tämän tiedon, koska haluamme sinun löytävän tien kaikkien niiden asioiden luo, joita haluat. Mutta se on oikeastaan vain pieni osa syytämme, sillä ymmärrämme, että silloinkin kun sinulla on kaikki haluamiesi asioiden listalta, tulee tilalle toinen lista, pidempi ja laajempi. Siten tätä kirjaa ei kirjoiteta auttamaan sinua saamaan kaikkea, mitä listallasi on, sillä ymmärrämme tuon pyrkimyksen mahdottoman luonteen. Kirjoitamme tämän kirjan herättääksemme muistosi siitä voimasta ja väistämättömästä menestyksestä, joka sykkii todellisen olemuksesi ytimessä. Kirjoitamme tämän kirjan auttaaksemme sinua palaamaan optimismin, positiivisen odotuksen ja laajenevan ilon tilaan, ja muistuttaaksemme sinua siitä, ettei ole mitään, mitä et voisi olla, tehdä tai omistaa. Kirjoitamme tämän kirjan, koska lupasimme tekevämme niin. Ja nyt, kun pidät tätä kirjaa käsissäsi, täytät lupauksen, jonka myös itse teit. Sanoit, elän ilossa. Sanoit, menen fyysiseen aika-avaruustodellisuuteen muiden olentojen kanssa ja omaksun identiteetin selkeästä ja erityisestä perspektiivistä. Opisken näkemään itseni tuosta näkökulmasta ja iloitsen siitä, että minut nähdään tuosta näkökulmasta. Sanoit, havainnoin sitä, mikä on ympärilläni, ja vastaukseni siihen, mitä havainnoin, tuo omat arvokkaat henkilökohtaiset mieltymykseni esiin. Sanoit, tulen tuntemaan mieltymysteni arvon. Tulen tuntemaan perspektiivini arvon. Ja sitten sanoit, ja tämä on kaikkein tärkein osa kaikista, tulen aina tuntemaan oman henkilökohtaisen perspektiivini voiman ja arvon, sillä maailmoja luova ei-fyysinen energia virtaa päätösteni, aikomusteni ja jokaisen ajatukseni läpi sen luomiseksi, minkä laitan liikkeelle omasta perspektiivistäni. Tiesit ennen fyysistä syntymääsi, että olit lähdeenergiaa, joka on erityisesti keskittynyt tähän fyysiseen kehoon, ja tiesit, ettei fyysinen henkilö, joksi tulisit, voisi koskaan olla erossa siitä, mistä olet lähtöisin. Ymmärsit siten ikuisen yhteytesi tuohon lähdeenergiaan. Sanoit, tulen rakastamaan tähän fyysiseen kehoon uppoutuneena, tässä aika-avaruustodellisuudessa, sillä tuo ympäristö mahdollistaa sen, että kohdistan voimakkaan energian, joka minä olen, johonkin tarkempaan. Ja tuon kohdistuksen täsmällisyydessä tulee olemaan voimakkaita tapahtumia ja iloa. Tiedämme kuka olet. Tulit tänne tässä ihmeellisessä kehossa, muistaen ilon, sen voimakkaan luonnon joka sinä olet, tietäen että tulisit aina muistamaan sen lähteen loisteen, josta tulit, ja tietäen ettet koskaan kadottaisi yhteyttä tuohon lähteeseen. Nyt olemme täällä auttamassa sinua muistamaan, ettei sillä ole väliä, miltä sinusta tuntuu nyt, et voi kadottaa yhteyttäsi tuohon lähteeseen. Olemme täällä auttamassa sinua muistamaan voimakkaan luontosi ja auttamassa sinua palaamaan luottamukseen, tyytyväisyyteen ja ihmiseksi, joka etsii aina jotain vielä ihmeellisempää, jolle omistaa huomionsa. Koska tiedämme kuka olet, autamme sinua helposti muistamaan, mistä tulet. Koska tiedämme mitä haluat, ohjaamme sinua helposti auttamaan itseäsi kohti sitä, mitä haluat. Ei ole mitään, mitä et voisi olla, tehdä tai omistaa. Haluamme sinun muistavan, ettei ole mitään, mitä et voisi olla, tehdä tai omistaa, ja haluamme auttaa sinua saavuttamaan sen. Mutta rakastamme sitä, missä olet juuri nyt, vaikka sinä et, sillä ymmärrämme kuinka nautinnollinen matkasi tulee olemaan, sieltä missä olet sinne, minne haluat päästä. Haluamme auttaa sinua jättämään taaksesi kaikki ne käsitykset, joita olet polkusi varrella omaksunut ja jotka ovat ristiriidassa ilosi ja voimasi kanssa, ja haluamme auttaa sinua uudelleen aktivoimaan sen voimakkaan tiedon, joka sykkii sinussa, olemuksesi sisimmässä. Siksi rentoudu ja nautit tästä rauhallisesta matkasta löytääksesi uudelleen sen, kuka todella olet. Toiveemme on,
että kun pääset tämän kirjan loppuun, tunnet itsesi kuten me tunnemme sinut, että rakastat itseäsi kuten me rakastamme sinua ja että nautit elämästäsi kuten me nautimme elämästäsi.